Morjensta. Se on vähän pilvinen sijä, mutta nyt on täällä yhdessä paikassa, semmoisen yhden pellepelottoman luona. Se on tehnyt kaiken näköisiä erilaisia ihmistä helpottavia koijeita ja keksintöjä. Itse omilla käsillä. Se ei halua tähän videolle tulla, mutta halusi, että nämä keksinnöt näytetään teille. Ja minähän totta kai siitä innostuneena tulin tänne. Niin tähän tullut nyt noin ehkä kymmenkunta semmoista keksintöä. En ihan tarkkaan vielä ties mitä ne on. Äsken yhden näin ja se tullut ensimmäisenä tähän. Niin pysykkehän kanavalla, niin lähdetään katsomaan minkälaisia keksintöjä on. Tämä mies kehitellyt. Mutta pysykkehän kanavalla. Joo. Elikkä nyt ollaan ensimmäisen keksinnön luona. Nyt ollaan, elikkä tässä on pumppukärrit, johonka on tehty vars ja toinen vars ja reikä on täällä. Sitten meillä on 6400 valmetti tässä. Ja moni tietää varmaan minunkin kahtelijoista, että joskus joutuu kulma tämän perärepu irrottamaan. Ja tässä on perärepun vaihtotyökalu. Tämä työnnetään tänne. Tappi otetaan tuosta pois. Noin. Mulla on tuommoinen avustaja, joka nyt näyttää, miten se laitetaan tuohon. Mä sattuu tuohon reikään. Ei. No, otahan uusikkilä se siihen mennä. Hienttyykö? Hienttyy, nyt mennä. Siellä on tappi ja tuonne sokka. Ja pumppukärillä pystyy nostamaan tämän nyt tästä pois, koska kulma painaa monta sattoa kiloa. Tekstassa ei ole onneksi näin iso se, niin se lähtee kevyemmin, mutta tässä kun on tosiaan painavaa tämä. Ja tämä on ensimmäinen keksintö, mitä mulle esiteltiin. Minä luulin ensiksi, että tämä on, että tällä nostetaan kuormaan pöytä tänne, mutta minä olin heti vieressä. Varmaan on niissä muissakin, kun se mulle esittelee niitä keksintöjä, mutta tämä on kyllä oiva apu. Tässä tosiaan vielä näette sitä. Hydraulipumppu vaihdettu. Sinne on hydraulipumppukulma vaihdettu tuona, niin siinä on ollut tämä aputyökalun. Mutta joo, jatketaanpa me lähdetään ehtimään muita keksintöjä. No niin, minunkin katselijoissa on varmasti näitä maatiloja lopettaneita tai jolla on rehusiiloja. Tässä nähdään seuraavaksi rehusiilo uusiokäyttö, mitä sille voi tehdä. Ja vähällä rahalla. Tämä on kulma maksanut 5000 euroa kierrätysmateriaalia. Toki on käytetty paljon, mutta siitä huolimatta minusta on hienoa työtä. Elikkä siinä on rehusiilon päälle tehty katto ja seinät. Vanhasta omakotitalosta on nuo kattopellit ja seinäpellit on maalattu, ne on jostain vanhasta kanssa. Siinä on pohjalla rehusiilo, lähdetään katsomaan miltä se näyttää. Minä sanon tää remonttihalliksi, mutta tämä on kulma tavaroiden säilytys ja raktorihalli. Siinä on valmis lattia, rehusiilon seinät, nätti katto ja nämähän on pitkä ja iso, tännehän sopii mitään vaan. Täällä on kulma öljyt varastossa ja koneita väliin ja ikkuna on perällä. Täällä on niinku siistissä järjestyksessä kaikki. Ja eikä varmasti nuo seinät laho, ne on aika kimmeä nimittäin. Ja on tosiaan betonilattia, tässä on hyvää työstä. Niin minusta on kyllä niinku vielä tonnilla niin tehty hieno halli. Ja tämmönen rehusiilo muuttuu niinku ympärivuotiseen käyttöön. Tämmönen pitäisi olla joka jätkä. Mut on kyllä. Katsotaan nyt vielä kattoakin. Mutta joo, se siitä. Nyt on rehusiilo tai uusiokäyttöä rehusiilolle. Jos joku haluaa, niin tämmönen on aika helppo tehdä. Ja minusta se on kyllä nätti. Mutta me jatketaan ehtimään lisää koneita. Tai en tiedä mitä on tulemaan vielä. Pysyykkehän kanavalla. Joo. Nyt ollaan puimurissa, Deutschwar.
Näyttää olla M660 tämä. Niin tähänhän se pellepelot on kopiin tehnyt. Tämä on ollut joskus 10 vuotta sitten, minäkin muistan, niin on koneen viestissä ollut tämä koppi. Se on rakennettu, niin kuin lasit on leikattu siihen ja kehikko tehty. Ja peltikatto on siellä ja puhali on tuolla katolla. Siellä ei tarvi ennen olla sääskien syötävänä tai itikoita ja eikä tule pölyytyä. Ja vessatteelta suojassa, vaikka eihän sitä puja vessatteella, mutta silti tuulesta ja muuta oot ihan suojassa siellä. Sitten näkyy olevan vielä yläreunassa, en tiedä näkyy, kun siinä on tummennuskalavot, niin ei päästä aurinkokuskin silmään. Se on kuule hieno peli. Mutta tosiaan tämä on ollut joskus 10 vuotta sitten koneenviestissä tämä koppi. Joku on voinut nähdä, että kommenttikenttä voitte laittaa, että ootteko nähnyt tämän sen lehen. Tarkkaa vuoslukua en muista, mutta joskus 10 vuotta sitten on ollut. Mutta joo, me lähdetään katsomaan, mitä muuta se tuo pellepeloton on keksinyt. Joo, nyt se pellepeloton vielä antoi yhden tämmösen, kellä nyt sattuu tämmönen puimuri olemaan Deutzin moottorilla. Ja niin se sanoi, että vuosien varrella siellä on polttoaine, tuloputki on jossain tuolla ja siellä on jyrkkä mutka ennen siirtopumppua. Niin vuosien mittaan tankkiin mennään niitä siikasia ja se tukkiituu se mutka. Tämäkin pellepeloton mies oli ruppemassa syöttöpumppuremonttiin, mutta se oli aikassut sen mutkan sieltä ja se oli ollut täynnä ja tukossa, niin se ei saanut vaan polttoainetta yksinkertaisesti. Niin se jäästyy kalliita remontteja, kun kahtoo sen polttoaineputken. Se on tuolla, mutta me ei nähdä sinne, se on tuolla jossain. Ei ruveta purkamaan koko moottoria nyt tänä päivänä, kun ei saataisi meiltä päivän riitteet tähän. Mutta se kannattaa tosiaan kahtoa, jos on tämmönen Deutzin moottori. Niin. Semmoista vinkkitietoa teille, kuka tämä video nyt sattuu näkemään ja on kiinnostunut. Mutta me jopa jatketaan kierrosta. Joo, nyt se toi minut tämmösen vehkeen luokse. Minä sanoin sille jo heti, että ei harmanta hajua, että mikä tämä on, mutta kyllä se mulle äsken selvisi. No tämä nyt tunnistaa kyllä, että nämä on salaojaa putkia molemmat, mutta ei se nyt siitä sen käyttötarkoitus vielä selvinnyt mullekaan. Mutta nyt tiedän. Elikkä tähän voi panna salaojaa putki kiepin. Esimerkiksi pellolle levitte. Tässä on sijajettävät, minkä kokoisen, niin tuosta on vaan pultti auki ja tätä pystyy vetämään tänne päin jokkaista näitä. Ja siihen sopii isokin kieppikulma. Ja sitten kun tähän vaan lähtee traktorilla ajamaan, niin tämä sitten lähtee pyörimään, kun tässä on joku vartioimassa. Nyt ei tietysti lähde, kun naru on kiinni sille. Mutta lähtö. Tällä on kulma levitetty maalämpökaapeli ja 400 metri putkikieppiä. Kaksi on ollut kulma tässä vartiointitehtävissä ja traktori vaan tuohon eteen ja ajetaan, niin jo vain se leviää. Ja varmaan pystyy levittämään mitä mieleen juolahtaa tällä, kun tämmönen on. Pannoo vaan kiinni, niin saa tällä levitettyä vaikka narukelaa, jos haluaa. On tämä niin iso. Ja hyvin tuntuis pyörivä. Se on kyllä melkoinen tuo pellepeloton ollut. Minä olen kyllä aina sen tiennyt, että se on pellepeloton. Mutta se pitää ratioyhteys olla siihen vetäjään. Jaa, se nyt tuli tuolta pellepeloton sanoa, että radioyhteiskulma vetäjä, joka on kyllä varmaan ihan hyvä. Mutta on, tämä on hieno peli siihen tarkoitukseen, että täällä löytyy vaikka mitä. En tiedä mitä se vielä meille löytää, mutta saattaa olla vaikka mitään. Mutta jatketaanhan kierrosta, pysyykkeenhän kuulolla. Joo, mä tuossa jo vähän juttuja pitteessä ja tarinoita kertoissa, mutta nyt on mielenkiintoinen vehe, joka minuakin jo kiinnosti aika tavalla. Tunnistatteko tästä, mikä tämä on, tai mistä on tehty? Näpäs kuvaa vielä vähän tientäkin. Tämmönen L-mallinen. Joko tiedätte, mikä tämä on? No, minä vähän selitän teille nyt tässä sitten. Elikkä tämä on tästä tähän näinikkästi puimakoneesta poistoputki, niin tuolta on joskus tullut jyviä. No, nythän se tämä sitten tuota upotetaan vette. Tuosta pannaan raktoriin kiinnittämään, tämä on pystyasentoon tullut ja ulosottoon murros tuosta ja sitten ruppee tieltä nimittäin vettä tulee. Tieltä tullut torventäveltä vettä.
Minä nimittäin tähän jo ihastuin. Minä jo tätä himoihin. On ollut saari savotta näillä, niin ne on pumpanneet vettä tälle. Ja on kulma toimivaa kampi. Minä laitan tähän liitteeksi tullut. Ei ole kuin yksi kuva siitä, mutta on, näkyy vesi lentävän siitä. Mutta tämäkin on tehty, niin kuin sanotaan, niin kierrätysmateriaalista. Mutta viksulla tavalla taaskin. Täällä kyllä tässä talossa saapii nämä osat, vanahat ja uudet, niin uuden elämän. Minä olen sitä mieltä. Ja tuossa näette, siinä on laakeripesää tehty tuonne ja kulumavaihe on sitten tuossa. Olikohan tämä jopa jo rehusilippurista tai jostain? Rehusilippurin kulumavaihteesta on tehty tuo. Ja jos minä oikein ymmärsin, niin tämä oli vissiin vähän niin kuin myynnissäkin. En hintoa vielä tiedä, mutta varmaan keksivät jonnit tähän. Mutta on toimiva vesipumppu. Jos en minä itse tätä osta, sitähän ei vielä tiedä, mutta olisahan tällä joskus aina käyttöön noita jäätietä tehdessä. Mut on, mainio peli on tämäkin. Mutta nyt me lähdetään taas jatkamaan jonnekin, en tiedä minnekä taas ollaan menossa. Pysyykköhän kanavalla. Pyöriävä, ei se hae. Joo, nyt ollaan lietevaanu. Käypi varmaan monneen muuhun niin tämä. Mutta sinä kun olet lietevaanussa tai kärrin jälkeen, niin yleensähän näissä koukuissa on vähän väljiä täällä ja se lonkuttaa. Tässä on vetoaisan kumi. Näitä suopikulma tuolta vanahoja käytetty ja se pannaan tähän väliin. Ja nyt nostetaan koukku ylös. Koukku on ylhäällä, tämä jää tänne väliin. Sepä ei lonkuta nyt, siinä on kumivaajen vaimennettu vetosilimukka. Enpä ole tämmöstäkään ennen nähnyt. Aina sitä oppii näköjään uutta. Kumivaajennettu vetosilimukka. Näitä kulma saapi tuolla, nämä tietysti jääpi käyttämättä, niin roskiin männöivät niitä tuolta kuorma-autopajoissa. On. Voi veljet, taas on yksi, en ole tuommoistakaan kyllä törmännyt. En tiedä, otteko työ, mutta nyt näette ainakin. Mutta me jatketaan kierrosta. Joo, vielä ollaan tässä lietevaanulla. Tässä on kuorma-auto. Akselisto on tehty. Itsehän se on tuo Seppä tämän niin rakentanut. Näitä renkaita kulma jääpi aina kulta kuorma-auto liikkeestä, niin niitä saapi ilmaiseksi. Ja tämmöisen telin se on tähän tehnyt. Sano, että nyt kestää. Niin kuin näkyy, niin näyttäisi kyllä sille, että kestää. Ja tämä pitää olla kulma lyhempi tämä takimmainen kuin tämä etumainen. Se kulma silloin noussoo pinnempaan ja ymmärrän kyllä sen, että se noussoo nyt. Vaikka en mistään ymmärrä, mutta monesta opin. Tiedänpähän itsekin joskus, jos rakennan kärri, että etumainen pitää olla pitempi sitten tämä teli. Mutta on jytäkästä raavasta tehty. Ja tämä on vanhasta öljysäiliöstä tehty tämäkin lietevaanu. Eli tässäkin on pellepeloto ollut rakentamassa. Sitten sillä on täällä vielä tämmönen, minä en paljon näistä ymmärrä, mutta sen vähän mitä ymmärrän. Kun täällä on tämä pumppu, mikä tekee sen imuun tänne vaannu. Se letkuhua pitkin lähtöä tänne. Tässä on tämmönen varasäiliö. Ennen kuin jos kerkkii sammuttu, kun se tulla lasiputkessa näkyy sitten se liete. Että se ei mene tuonne pumppuun asti, niin tämä täyttyy, niin sitten kerkkii tuota suoha sen sammumaan sen kompressori, niin se ei ole tiellä se liete sitten. Se jääpä tähän ja sitten tuosta voit hanasta sen poistoon. Jos sattuu semmoinen vahinko, että se saattaa täyttyä, mutta osa kulma jäljessä tuo lasiputki vähän kulukkoa, mutta sillä on paljon ajettu ja se on hyväksi havaittu. Se on hieno peli. Mutta ei mitään, me jatketaan kierrosta. Täällä on ollut kyllä mielenkiintoista olla nyt, että minä tiesin sen kyllä jo tänne tullessa, että täällä on mielenkiintoisia vehkeitä. Ja varmasti on teillekin nyt mielenkiintoinen video. Mutta me jatketaan kierrosta. Joo. Nyt siihen äskeiseen liittyen, niin esim. Ollaan nyt täällä. Nyt on tavallinen viljakärri meillä. Tässä on varoitusteksti. Liittyy siihen äskeiseen kummiin, mikä laitetaan, että kun nostetaan kippi pystyyn, niin se voi se aisasta, jos on väliä se vetokita, niin se voi tämä hypätä siltä koukusta hevon kuussa ja takalasimännö ja se voi se tappokin. Se kun tullut koppiin, niin siinä on leikki kaakana. Mutta sitten pellepeloto on tehnyt tänne muutakin. Se on tehnyt, ainahan se itsellä myöskin
kipileet, kun on aina yleensä sillä kärri jossain välissä tai hiekassa tai jossain, niin sisuskalut vaan tuosta naarasliittimestä pois ja mitenkä on puhas letku sieltä ottaa. Ja se on helppo säilyttää. Yksinkertainen ja toimiva ratkaisu. Ja samoin näkyy olevan toinen kärrissä valot. No sehän on tietenkin se aina jossain saveissa, jäässä ja lumeissa. Kyllä, tiedättehän työ. Minäkin tiedän tämän, mutta tiedän myös nyt, että siihen on oiva ratkaisukin. Ja hyvin yksinkertainen. Mutta nyt saatte työkkiä mallia, jos sattuu joku vaikka tekemään. Mutta oivia apuvälineitä ihmisille. Mutta eipä siinä. Katellaanhan mitä muuta se on keksinyt meille. Pysykkehän kanavalla. Joo. Nyt löytyy tämmönen yksi keksintö vielä. Tämmönen voi monellakin tai joillakin olla. Pihapuut tai haloto yleensä jossa eteenpänä. Niin tähän on tehty tämmönen raavasta kehikko puluka ympärille. Niin siinä menee kulma 40 kiloa puita. Ja varmaan menee. Mullakin on pulukka, mutta siinä ei ole tämmösiä mulla. Tämä olisi hyvä etsiä. Ja on tätä veikkynäköjiä, niin on pohja puhki tuolta. Sillä saa puut ihan sisälle. Eivätkä viery sitten, kun on nämä raavat tässä. Tämäkin on taas ihan soiva keksintö. Yksinkertainen, mutta soiva peli. Tämmöisen pystyy jokainen kotitarve seppä tekemään. Ei tarvi kummosia raatoja olla. Siinä on varmaan on tuommoiset silleet pultin kannat vielä tuolla, niin ei ahista sitten tuohon lumpuun. Pulukasta tullut on oiva apuväline. Mutta jatketaanpas. Joo, paistaakohan se tuo aurinko. Toivottavasti ei häikäse. Äsken se tuo vettäkin täällä. Jumalattomasti. Joo, eli nyt ollaan sitten viimeisen keksinnön tai idean parissa. Eli nyt on syksy lähestyy ja lämmityskaus on lähellä. Ja sitten nuo uunit ja nuo ei vejää välttämättä. Niin se on tämmöisen apuvälineen tehnyt siihen. Eli tämä pannaan uunin luukkuun. Mitenköpä tää nyt ottaisi? Uunin luukkuun kiinni. Entinen luukku pois ja tämä käypi siihen suoraan. Tämä siihen. Sitten tuota kuuma ilmapuhalin pannaan tuohon reikkään. Näkyykö siitä, kun kuuma ilmapuhalin tuohon reikkään. Ja pannaan puhalin päälle ja annetaan olla joku 5 minuuttia, niin se rupee lämmintä ilmaa puhaltamaan hormiin. Joko uunikylästä mulla on reikä tuossa piipussa suoraan. Minä näytän teille kohta. Minä laitan sen tuohon omaan uuniin, miten se toimii. Vielä siitä. Mutta on hirmu hyvä keksintö. Tämä on todella hyvä. Tuohon vaan reikä siihen uunin luukkuun ja tämmönen putki siihen. Se lähtee hyvästi vetämään uuni. Mutta lähdetäänpäs kahtomaan. Minä laitan sen tuohon uunin luukkuun vielä, niin näette työkin sen vielä. Ottakaapas vähän. Joo. No nythän minulla on tässä tämä uunin luukku. Upon luukku on tämä. Tämän otan tästä nyt. Otan pois. Nyt jos olisi uunin lämmityskaus alkamassa. Nyt on tietysti lämmintä, niin ei tarvitse. Tämä menee suoraan siihen uunin luukun tilalle. Sitten tähän pystyy laittamaan tämän kuuma ilmapuhaltimen. Se pysyy siinä. Ja sitä pystyy siitä sitten lämmittämään. Minun varpaat näkyy ja jalka. Sitten vaan tuosta virta päälle, jos nyt ei ole töpseliseinässä virta päälle, niin se lähtee työntämään kuumaa ilmaa tuonne piippuun. Toimii vallan mainiosti. Semmonen oli tämä viimeinen keksintö. Toivottavasti oli mukavia keksintöjä ja eipä siinä mitään. Palataan uusilla videoilla ja hyvää viikonloppua kaikille. Nyt on perjantai-iltapäivä ja minun puolesta morjensta.